Tätä sä tarvit, jos sä haluat mennä kunnolla shoppailemaan. Mies. Kato se muisti. Oikein. Aika. Mitä niin mies? En mä ainakaan. No et varmaan tarvii. Kato, siihen tarvitaan miestä. Ja ennen kaikkea sitä miestä. Ja ennen kaikkea sitä miehen luottokorttia. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Kyllä Kristo Päivinen. osaa rahansa tuhlata ilman miestäkin. Ja tietysti myös ansaitakin. Kenenkäs vuoro? Tyyne puusti se. Aha. Mä selitän ensin. Ja sitten lähtee. Tää on sellainen karvanen, mikä on monessa perheessä nostettu pöydälle. Ismo Laitala. Voi Jeesus, tätä on logiikkaa. Tää sanoo... Maton tamppaaja. Tulihan se sieltä. Tän sä ainakin tiedät. Tänne voi mennä, jos ei halua nukkua veneen alla. Meidän kellari. Oikein. Tääkin on ihan helppo tää seuraava. Tällaista tarvitaan, jos joutuu tukalaan tilanteeseen. Mörköjä. No varmaan hermojakin joo, mutta sellainen sinipukunen. Myymälävaras. Aika. Mikäs se vastaus oli? No niinkin helppo kuin... Mutta eihän Ismo sitäkään tiennyt. Ismo, mihin sä meet? Nussimaan. Vessaan mä tuun kohta takaisin. Vessaan. Taas tulla vähän jännät paikat. Voi Helvetti.